Moro kaikille. Tällä kertaa pelataan APP Reloaded ja peli ilmainen Steam-peli. Löytyy Steamistä. Yllätys, yllätys. Ja meillä on missioni kesken. Aloitettiin juuri tekemään ja pelailen. Sano nimesi taas kerran. Vittu, en nyt kerki. No hardcoreville. Se jossa sanoo oma nimesi. Mulla on hieno auto. Mielestäni tässä niinku tosi nopealla autolla. Kaikulle. Ammut tota jätkä tulla. Ei mulla oo, mulla ei edelleen kuin pistoli. Ja mulla on rifle, ois pitänyt ottaa se konekiväri nyt tässä vaiheessa. Niin ois kannattama. Tässä leveliä, mutta mikä kukaan kyvistä on. Mä tapaan tän tällä. Käpäu! Puttis pääu! Aamu takana joku homo, joka ampuu mun. Mä oon tuolla katolla joku homo sniperi, joka homo ottaa. Tätä... Ei oo tappas mut. Eiku takaa sniperilla. Mä oon saatu. Ai. Minun ammutti ensin takkaa ja sit edestä. Estä ja takkaa. Hieno kolmas screen. Joudun pelaamaan 720p grafiikoilla, koska kone on paska jostain ihmeisestä lakaa ihan vitusti full HD grafiikoilla. Enemmän kuin Battlefield, joka on yllättävää. Siis on peissä. Pidetään sitä auto. No pitää, mä ajan ihan väärä, ei kaveri ihan väärä suuntaan. Hyvänä kamin. Nyt. Okay. Aamuskensporukka. No hieno. Hyvin alkaa minun ajaminen. Kyllä mä tekaan tuon. Minulle tuli ihan varmasti sana ajokortti tästä. Pelaan tätä. Ei. Tuli just tämmönen pieni lakipiikki, niin kuin aina joskus tulee. Tässä pelissä sulla. Nyt lennetään. Hieno lento maana. Oli. Se on. Pitäisikö me mennä tekemään tätä tehtävääkin? En varmaan kannattaa. Joo, mennä. Tiedätkö kiivetti rappuseudusta? Räppää hiepii. Saa olla vaikeat rappuseen kipemmät. Kun tuli palattu tuolla Sannaa Drausen, niin rämpätään koko ajan Space Jet juokset. Ai, minua ammuttaa. Minuakin. Tuolta hommasti. Ai, toisella puolella. Joo, huomasin. Miten nyt oikeesti taas menee kyllä ihan kurasti? Kura. Ne saatan pystyy koulittamaan backupia. Tees. Mietiks pavuna? Pystyy. No. Paskaa. Ai vittu. Tää vittu tapahtuu. Ihan muisin nuo. Niin mä olin sun pään päällä sen kanssa. Miks mä pystyn juoksemaan? Shifti. Ja ei pysty sniperi kädessä juoksemaan. Pysty. No se toimii tässä. Ei pysty sniperi kädessä juoksemaan, tää ei ollut Battlefield. Jee, kokkuna. Otan katolta alas. Ai. More backup. Tuntuu vähän, että mä juostan tosi hittaasti. Sä oot läski. No me ei juoksu sniperin kanssa. Kana, homo. Auto. Se verran ampuu se kalusti. Hei! Hän on sijaan mut minun. Mien. Joo. What? Tästä tulee kyllä täysin paskin pelivideo koskaan, mutta... Ihan sama. Pitää vaihtaa no, seuraavaksi. Vihollisen pelaajat on tietysti kaikki tollasia, jotka on tullut kuluttanut tähän peliin. Ajateltiin tänä aamuna tuossa äsken, että pelataanpa sitä vaihteeksi, että APP, tätä oli ihan hauska peli joskus pelata. Niin ja no kaikki on kuluttanut tähän peliin rahaa. Niin. Mä koska niillä on yhtään mitään. Vuoset. Kyllä. Mun pitäis niinku 160 metriä juosta siun vieressä. Isakana. Tää ei oo snaippamisen varten tää revolveri. Ei oo. Näet se jonkun tyypin vai? En mä tii. Varmaankin. Kohta mun kanssa. Tälle pitäis mun siviileitä kunnolla. Mutta kun tää revolveri on paljon tehokkaampi kuin tää mun konekiväri. Paitsi konekiväri vastaan tää ei jonne mahtuu. Tullaan tuohon mun snaippamisen. Sniperi MP5 silencedi paska. Tuota jos nyt tehdä tuli surkevainen. Unohdin, että tässä ei lennä granaatit. Niin pitkälle. Voi ihan vittu makea. Tää olis 33. Ois ekaan kyllä. Ensimmäinen tyyppi tapahtu. Oh yeah. Ja oot kuollut kolmasti.
En. Oot. Kuulun niinku kolmesti. Maista paska. Mä kuulun neljästi, koska mä en tii. Ai. Sniperi paskako. Tää kuvakulma on ne vitun ärsyttävä. Kun juoksee niitä zoomaa tosi sen ei näe tosiaan pitkälle. Joo, se on vähän ilmainen peli, mutta ihan sama. Kyllä. Mitä helvettiä nää oikeesti hakkerikat? Ampuu kolme panosta A-kalla kuolla. Nappu tuohonko toisenkin kaveri. Tää monta nyt näitä onko. Yks on siellä tappura pannut siellä keskellä. Osa tavat pelin kato. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Mä tapoin tyypin. Mahtava työtä. Jee, yeah, toisen tyypinkin tapoin. Sitten hyökätään niin vähillä HP:llä, että ruutu tuu ihan punaisena. Oota, anna heitän granaatin sen. Mennään siellä tyypillisyys. Pöllintä paikka! Nimik. Here's a food. Ai saatra. Tammu mua nyt saatra. Just tuli semmonen pieni lakipiikki. Kuolit se? En. Tapoitsi se? En. Nyt tosta kuoli. Ai, se tappoi miutki. Se etti granaatin siihen. Tosissa nyt pitäis olla kyllä tuo konekivääri, mutta valitettavasti hei. Minä otin sniperin. Tällä kertaa. No, ei siinä mitään. Okei. Okay. Yes. Minä pysähdy. Kävelä kuulla ampuu auto. Mitukyyti, älä me, älä me, älä me! Noin. Yes. Jouduttiin ajamaan niin sairaan pitkä. Miksi me tehtiin? Pitempä kuin me koskaan. Hei hei hei, eläis nyt lakaa tässä tässä. Tää on vähän... Juoksin tää on vähän hankala frapsata, kun tää... Noin paska kone. Ai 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 ai, se ampuu minun. Ampuu yhdestä, niin mie tavallaan niinku ihan... Uu, mä saan sit sitä. On niin hyvä, saan ekan asti. Snipe, granaatteja, granaatteja, granaatteja. Oh fuck! Come here, bitch. Oh yeah. Bitches. Everywhere I go, bitches on the road. Siellä ei näy ketään. Mitä ruveta tekemään English kommentaria, jos sulla on niin paska englanti? Ai English kommentaria haluais tehdä. Yes, yes, gracias, gracias. No joo, ei me nyt noin huono englannissa ole. Ei vaan valehtele vähän. Mä oon tehtävä loppu, mitä vittu. Kyllä. Jees, sai 12 rahaa. Eiköhän me lopeteta tämä video tähän. Joskus pelivideo jossain vaiheessa ikinä. Lisää. Mahdollisesti me nyt kyllä frapsaan seuraavankin jakson varmaan tässä putkeen, mutta seuraavassa jaksossa nähdään, jos semmonen tulee. En tiedä. Ehkä, jos haluatte, niin tykätkää. Tai jos haluatte lisää, niin tykätkää nimenomaan. Ja näin. Joten se on